Juttu tuli sieltä niin, Juttu tuli sieltä. Hyvä, mitä Rutulle kuuluu? Voi. Juttu on kiva koira, niin kun se on jo vanhakin, niin. Kyllä se vielä pari vuotta ainakin Ruttu perskuttaa. Niin. Ruttu perskuttaa vielä kyllä, niin. Lastosten tiedä. Vittu, tää on tärpäksiä ihmiset. Pikku hiljaa, 5 tuntia vielä, jos tässä sinnittelyssä saa nähdä. Niin, Ruttunen tuli sen niin pötköttämään. Yhdet tuli kaupasta, niin meni sen sisään. Mennään. Joo. Mutta kun ei sitä musiikkia saa YouTubeen laittaa, ei voi mitään. Niitä ratkaisuja pitää tehdä ihan itse. Ai ihmiset, kohta hyvä yötä. Nyt on kello jo kohta 10 ja Oslo on yli ajalla. Nyt täytyy käydä nukkumaan. Älkää uniita seksikkäitä unia. Nyt loppuu taas viikoksi ainakin. Täytyy vetää leijäpuskalasta ja näin. Terveiset Rutunaiselle. Pistää tänne kultaa hampaisiin kohta. Hepi. Ei vittu mitään nyt. Hiljaa. Tää viikonloppu on niin sanotus tässä. Tää hyvää yötä kaikille.